Moikka kaikille! Tänään me juteltaisiin pikkusen hiusten kasvattamisesta. Usein kun lähdetään tukkaa kasvattamaan, niin ensimmäinen asia, mihin me törmätään, on se, että hius ei kasva tietyn mitan jälkeen. Meillä kaikilla on oma hiusten yksilöllinen kasvusykli. Joillakin se on 2 vuotta, joillakin se on 6 vuotta. Ja kun miettii tätä kasvukauden pituutta, eli 2 vuodessa se hius kasvaa suurin piirtein tähän olkapäille. Ja monella on just tämä ongelma, että kun se hius ei kerta kaikkiaan kasva sitä enää pidemmäksi, niin ei se kasvakaan. Eli se kasvaa se 2 vuotta, jonka jälkeen se siirtyy seuraavaan vaiheeseen, joka on lepovaihe, jonka jälkeen se siirtyy sitten tähän tämmöiseen irtoamisvaiheeseen ja se hius irtoaa pois. Ja mikä kaikki sitten vaikuttaa tähän latvan kulumiseen? Niin kuin mä tuossa alussa mainitsin, niin on olemassa tämmöistä kemiallista kulumista ja mekaanista kulumista. Kemiallista kulumista on se, kun me tehdään näitä tämmöisiä väriäiskäsittelyitä, muun muassa vaalennuksia, raidotuksia, esimerkiksi permanentteja, tämän tyyppisiä, missä mennään siihen hiuksen rakenteeseen syvälle ja tehdään muutoksia siellä. Niin nämä kuluttaa hiusta kaikkein eniten, eli sinne tulee happivaurioita. Ja näin ollen sitten hius haurastuu aikaa myötä, ja mitä enemmän näitä käsittelyitä siellä on, niin sen hauraammaksi se hius muuttuu. Ja loppujen lopuksi sitten, kun näitä vaurioita on siellä riittävästi, niin hius yleensä murtuu ja katkee. Ja sitten tulee tätä mekaanista kulumista, eli kaikki kuumat raudat, pöönaamiset, harjaamiset, ponnarin pitämiset, tämän tyyppiset asiat, ne kuluttaa hiusta myös. Että kannattaa olla aika tarkkana siinä, että minkälaisella harjalla hiuksia harjaa. Eli sen pitäisi olla pehmeä ja sellainen, että se ei jää hiuksiin kiinni. Että muun muassa nämä tangle teaserit, niitä on nyt ollut tosi paljon ihmisillä, mutta se kannattaa vaihtaa hyvissä ajoin, ettei se harjaksen kärki rispaannu. Ja aina kun se rispaantuu, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että se pikkusen nappaa siihen hiukseen kiinni ja sitten se hiuksen pinta kärsii siitä ja alkaa kulua. Mekaanista on myöskin tämä, että kun me mennään tuonne ulos aurinkoon ja sitten jätetään hiukset suojaamatta tai sitten talvipakkasilla jätetään hiukset suojaamatta tai saunassa käydään ilman minkäänlaista tämmöistä niin kuin kunnon saunahattua tai pyyhettä, niin se vaurioittaa myös hiuksia. Et se kannattaa muistaa, että tukka kannattaa aina suojata tämmöisissä ikään kuin ääriolosuhteissa, että ei tule sitten semmoista turhaa kulumista ja hius ei kuivu. Ja jos on ahkera ponnarinpitäjä, niin kuin mäkin itsekin olen, niin kannattaa vaihtaa sitä ponnarin paikkaa aina silloin sun tällöin. Et monesti asiakkailla näkee sitä, että kun on pidetty ponnaria vaikka tällä niin sanotulla mutsinutturalla, että se on täällä, niin täältä alta tulee lyhyempää hiusta ja sama homma täältä päältä ja ne kaikki katkee tähän, missä se ponnari yleensä on. Et kannattaa oikeasti vaihtaa sitä ponkkaripaikkaa ja pistää vaikka letille aina välillä. Minkälainen sitten on hyvä tämmöinen ponnari tai hiuslenkki, niin se on semmoinen, missä ei ole metalliosia. Se on pehmeä. Eli nämä vanhat kunnon donitsit, mitä nyt on ollut tosi paljon kaupan, niin ne on oikeasti todella hyviä ja suojaa hiusta hyvin. Ja yksi, mikä kanssa tuhoaa hiusta aika tehokkaasti, on tämä puhelinlankaponnari, mitä nyt on näkynyt paljon. Että se katkoo hiuksia enemmän ja vähemmän. Myös se, mitä me syödään, vaikuttaa tosi paljon hiuksen kuntoon, eli pitäisi syödä semmoista monipuolista ravintoa, mistä sitten hiuksetkin saisi mahdollisimman paljon ravintoaineita. Ja tässä päästään näihin ravintolisiin, eli prioriineihin sun muihin, mitä nyt on markkinoilla. Kyllä näistä ravintolisista saattaa olla sulle apua, mutta kannattaa tosiaan varautua siihen, että se on hidasta ja se tulee loppujen lopuksi aika kalliiksi. Ja niitä täytyy sitten syödä hyvinkin pitkään, että saadaan oikeasti vahva tukka. Ja kuten arvata saattaa, mikä on kanssa yksi tämmöinen hiusten iso vihollinen, on stressi. Mulla on tällaista stressitilanteesta omakohtaista kokemusta ja mulla lähti todella paljon hiusta oikeastaan noin se 3 kuukautta sen stressaavan tilanteen jälkeen. Ja nyt tällä hetkellä tilanne on se, että se hiusten kasvu alkaa normalisoitua, mutta mulla on hiuspohja täynnä semmoista noin 5 sentin pituista pätkää, mitä näkyy sitten esimerkiksi tällä jakaukselta, kun oikein tarkasti katsoo. Eli meidän pitäisi jollain konstilla saada normalisoitua sitä elämää ja vältettyä sitä stressiä. Toki se on nykypäivänä hemmetin vaikeaa ja etenkin nyt kun on tämä korona-aika, niin hyvin haastavaa. Mutta
kuitenkin, jos on mahdollisuuksia, niin sitä kannattaa pyrkiä hallitsemaan. Eli just tulee tämä, että kunnon ruokaa, lepoa ja ulkoilua, niin niillä sitä oikeastaan pystyy parhaiten pitämään aisoissa. Hanki kunnolliset shampoot ja hoitoaineet, ja varsinkin hyvä hiuksiin jätettävä hoitoaine on pitkän tukan kaveri. Sillä me saadaan hoidettua nimenomaan sitä hiuksen latvaa ja pidettyä se kunnossa. Ja se, mikä on pitkälle tukalle myöskin elintärkeää, on leikkaaminen. Et monesti me tehdään just se virhe, että kun me kasvatetaan pitkiä hiuksia, niin sitten me ei molleta millään leikata sitä tukkaa. Ja sitten kun sitä on riittävän pitkä aika kulunut sitä edellistä leikkuukerrasta, niin siellä onkin sitten aika kaukana menossa niitä kaksihaaraisia ja se hiuslatva voi olla hyvinkin kuiva. Eli mun ehdotus on se, että kun sä kasvatat pitkää tukkaa, leikkuuta sitä latvaa noin 8 viikon välein. Et sieltä ei tarvi ottaa ihan se millipari pois, jolloin me saadaan ne kaksihaarasten alut sieltä latvalta ja silloin aina uusi tuore latva, mikä ei pääse sitten haarttumaan. Ja meillä kumminkin hius kasvaa noin sen sentistä 1,5 senttiä kuukaudessa, että siinä mielessä se millipari 2 kuukauteen ei ole edes kovin paha. Et sulla pysyy koko ajan latva siistinä, mutta kumminkin sun hiukset kasvaa ja niihin tulee sitä pituutta. Lisäksi me voidaan täällä kampaamossa tehdä erilaisia tehohoitoja. Multa löytyy esimerkiksi tämä Brazilian Bond Builder tehohoito, se on kestotehohoito, minkä vaikutus kestää noin 12 pesua. Ja sitten löytyy perinteisempiä tehohoitoja, joissa tämä kesto ei ole ihan niin hyvä, että pystytään tekemään tämmöisiä täsmäiskuja tavallaan sinne hiukselle. Ja sitten yhtenä vaihtoehtona on nämä Bonder-teknologiahoidot. Eli siinä mennään pikkusen syvemmälle sinne hiuksen rakenteeseen ja sieltä korjataan näitä hiuksia koossa pitäviä rikkisiltoja, mitkä on hiuksen poikittaisidoksia, mikä yleensä sitten menee poikki näissä kemiallisissa käsittelyissä ja myöskin mekaanisessa käsittelyssä. Eli nämä Bonder-teknologian tuotteet nimenomaan sitten hoitaa sitä hiuksen poikkirakennetta siellä, että se tukka kestäisi vahvana ja kestää paremmin sitä käsittelyä, mitä me nyt sitten ikinä sille tehdäänkään. Mulla itsellä on käytössä myöskin tämmöinen kuin Split and Bonder, mikä on tämmöinen latvalaminointi. Eli siinä käytetään tämmöistä lämpöaktiivista ainetta, mikä viedään hiuksen latvalle siinä sitten leikkuun jälkeen tai värjäyksen jälkeen tai ihan sitten vaan omana hoitonaan. Eli viedään puhtaaseen tukkaan ja föönataan pyöräharjalla ja sen jälkeen se käsitellään kiinni sinne hiukseen muotoiluraudalla, että se lämpö saa sen aineen sinne sitten tarttumaan kunnolla. Ja tämä käsittely kestää noin 4 viikkoa ja se sulkee kaksihaarasia ja tasoittaa hiuksen latvaa. Tämmöistä juttua mulla oli tällä kertaa ja ei muuta kuin pidetään itsestä ja hiuksista ja lähimmäisistä hyvää huolta.